En tiedä, mutta PX ei halua lähteä pois Jyväskylästä aivan selvästi. Joo. Nää patonit tänne. Tervetuloa Jaskan tekniikkanurkkaan. Tänään meillä on vuorossa, miten ihmeessä me saadaan Citroen PX Jyväskylän läheltä tuonne Oulun tienoille. Tuli semmonen se on vähän epämukava olo, kun tänään on saanut ajaa. Niin, tässä on jo 2 kuljettajaa hylännyt. Minä lähdin ensimmäisenä, en lähtenyt ajamaan, koska turvavyö ei toiminut ja hän. Oikeesti tuli semmonen, kun tää turvavyötä ei saa siihen. Niin, että sen takia minä en lähde ajamaan. Siellä on nyt herra rekkakuski, herra jonka mukaan Team Tolppakin on nimetty. Tai jonka tekojen mukaan Team Tolppa on nimetty ja joku tyyttää jollekin, mutta ei kiinnosta meitä ollenkaan. Siellä herra veivaa Citroenia vauhtiin. Kaasua! Ei jumalauta! Ei herri! Mikä tämä tukeuttaa tänne poraan? Mitä? Tässä siis Jaskan tekniikkanurkkaassa yleisesti Team Tolpan autohakuvideot. Tässä varmaan tekniikkanurkkasta joudutaan tekemään matkan varrella. Meillä on yksi ongelma. Niin. No. Se ei oo korttiautomaattia, ei käy. Bensa-asema on viallinen, emme voi tankata, mutta öljyt voimme katsoa. Katsotaan öljyt. No niin, tervetuloa Jaskan tekniikkanurkkaan. Näin katsotaan öljyt. No niin, apupaka Antero, katsopas öljyt. Onko se tämä? Kyllä, se on juurikin se. Nyt pyyhkää se öljytukun pää puhtaaksi rätillä, joka on tässä tai siinä. Tämän jälkeen käytä öljytikkua öljytikun reijässä. Nosta öljytikku reiästä ja katso, onhan öljymerkkien välissä. On, mutta se on laskenut 0,5 sentillä. Tämä on paha juttu. Lisätkäämme öljyä. Näinpä samalla miten se tapahtuu. No niin. Ei sinne aina. Tännekö? Aukaiskaa venttiili. Ei sinne, Tännekö? vaan venttiilin kopassa oleva korkki aukaiskaa. Ei siinä ole korkkia. Missä sitä... Tämä on Citroen. Missä siinä on Joo, tänne laitetaan. Hyvät katsojat, edes Jaska ei tiedä miten sitikaan laitetaan öljyä. Että ilmeisesti ranskalaiset ovat ajatelleet, että on niin kestäviä autoja, että yksillä öljyllä ajaa vaikka kuuhun. Tervetuloa Jaskan tekniikkanurkkaan. Laitetaan lippulakki oikein päin. Meillä on tänään vuorossa itsestään korjautuva kansipahvi, joka on todistettu tällaista suurta ihmettä Citroen BX:ssä. Nimittäin, kuten saatu tässä aikaisemmalta videolta huomata, niin tämä BX savuutti aika runsaasti. Nyt kun on ajettu sellaiset vajaa 100 kilometriä, niin BX ei savuuta juuri ollenkaan. Seuraa demonstraatio. Kuten saatatte huomata, savua ei juurikaan lähde pakoputkesta. Tämä tarkoittaa vain sitä, että kansipahvi on korjannut itsensä. Miten tämä on mahdollista, edes minä, Jaska, en pysty selittämään, mutta ranskalaiset ovat tehneet tällaisen mullistavan keksinnön. Toivon, että tämä yleistyisi muissakin autoissa. Tekniikkanurkka kiinni. Kato hei. Lisää kaasua. Meillä on musta ranto tuossa asfaltissakin. Oho. Polkaisepa. Turpa vintiä. Katso se juuttuu. Katso se laturi Iina.